prosentti 85 oli alle 7, ja silloin ei oikeastaan tunnettu työvoimapoliittista koulutusta eikä muuta vastaavaa. Siitä on tullut tähän päivään. Ja tähän se ainoa ratkaisu on, tämä ei ole mun keksintöä, vaan tämä on Martti Hetemäen keksintöä. Eli tämä on työllisyysaste 72 nyt, 75 seuraavalla vaalikaudella. Ja 2030-79 plus Hiilamon esittämä osallistumistulo, jolloin me saadaan niitä ihmisiä vapaaehtoistöihin ja muuhun aktiiviseen toimintaan, jotta me saadaan tätä käyrää taittumaan alaspäin. Mitään muuta yhtälöä, muuten tästä tulee pää niin kuin etävän käteen. Että tää on, tai sanotaan näitä totta kai muitakin keinoja, mutta ne on paljon hankalampia. Että tää on se, tässä on musta niin kuin tämän julkisen talouden syvin haaste on tässä. Okei, kuntapäättäjän näkökulmasta suurin murhe siirtyy maakunnan tasolle. Että koska muilla sektoreillahan tämä menokäyrä ei ole tällainen. Nythän se on ollut näin, että kunnissa kun on sote-menot on kasvanut, niin sitten on muualta on tinkitty, jotta on pysytty ikään kuin pystyt, tai sitten on vähän hilattu veroäyriä ylöspäin, niin se on ollut tavallaan tämä. Mutta näin se on ainakin ollut Sastamalassa, ja mä epäilen, se on ollut aika muussakin paikassa. Että tässä se on, että kyllä tämä on niin tosi kova juttu, että tämä saadaan jo koulutusta alkaen tämä syrjäytyminen. Digillä. Digityy. Ei mikään näköislehti.